Terve, minä olen Timo Antero Leinonen. Työskentelen Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun metsätalouden koulutuksen yliopettajana. Ja nyt keskustelemme hetken aikaa energiapuuasioista. Tässä näemme kohteen, joka on varsin hyvä energiapuun korjuukohteeksi. Puusto on sikäli tiheä, että laatupuun kasvattamisen kannalta harventaminen on välttämätöntä, ja toisaalta harvennuksessa poistuva puusto on pieni läpimittaista, niin pieni läpimittaista, että kuitupuuta siitä ei saada juuri ollenkaan. Tästä kohteesta on siis hyvä kerätä esimerkiksi koko puu korjurilla tai metsurityönä koko puu korjuuna energiapuuta. Kohde suuntaisin metsähoidollisesti laatupuuta tuottavaan kuntoon ja saataisiin energiaa, ja kohde voitaisiin käsitellä niin, että kuluja ei paljon metsänomistajalle aiheutuisi, mutta tulevaisuuden tuotot olisivat paljon suuremmat kuin mitä jos jätetään kohde käsittelemättä. EUlla oli 20-20-20 tavoite vuoteen 2020 asti, jossa yksi niistä 20 oli uusiutuvan energian osuus. Eli uusiutuvan energian osuus 20% energian käytöstä. Nyt vuosi on 2021 ja uudet tavoitteet on jo jonkin aikaa sitten asetettu. Tällä hetkellä EU:n laajuisena tavoitteena uusiutuvan energian käytölle on 32%. Itse asiassa Suomessa uusiutuvan energian käyttö tällä hetkellä on jo korkeammalla tasolla kuin tuo 32%. 2019 vuonna Suomessa 37% energiasta tuotettiin uusiutuvilla energianlähteillä. Siitä uusiutuvan energian 37% valtaosa on puupohjaista metsistä saatavaa energiaa. Aina kannattaa huomata ja pitää mielessä, että sellun ja paperin tuotanto tuottaa suuren määrän energiaa. Puun sisältämä ligniini päätyy sellun valmistuksessa energiaksi. Lisäksi puussa oleva kuori päätyy melkein kokonaan energiaksi, ja erilaisia puutuotteita valmistettaessa syntyvät sahanpuru, hiontapöly, muut tällaiset päätyvät energiaksi. Mutta energiaa myös korjataan metsistä suoraan energiakäyttöön. Metsästä energiakäyttöön korjattavaa puuta kutsutaan yleisnimellä metsähake. Metsähaketta Suomessa käytetään noin 7,5 miljoonaa kuutiometriä vuodessa. Se voidaan laskea yksinkertaisesti: yksi kiintokuutiometri vastaa 2 megawattituntia, jolloin tuo 7,5 miljoonaa kiintokuutiometriä tuottaa noin 15 terawattituntia. Ja se on karkeasti 15% puulla tuotetusta energiasta. Eli niin paljon suurempia määriä ovat ne teollisuuden sivutuotteena syntyvät energiavirrat. Tällä metsähakkeella on kuitenkin 2 tärkeää merkitystä. Ensimmäinen on se metsähoidollinen etu, minkä se tuottaa mahdollistamalla tiheiden nuorten metsien hoidon. Ja toinen on se, että metsähaketta on saatavilla myös sellaisissa tilanteissa, joissa metsäteollisuuden puunkäyttö suhdannesyistä laskee. Tässä on vähän erikoinen energiapuukohde.
ulkoilureitin vartta on siistitty ja pieni läpimittainen runkopuu sekä hakkuutähteet on karsimattomina korjattu energiapuuksi. Odottavat tässä kuljetusta tien varteen ja haketusta. Metsähakkeen raaka-aineesta noin puolet on nuorista metsistä korjattavaa harvennusenergiapuuta ja vähän vajaa puolet on uudistushakkuilta kerättävää latusmassaa eli hakkuutähdettä. Muutamia satoja tuhansia kuutiometrejä käytetään vajaalaatuista kuitupuuta eli kavereiden kesken pönttölahoa. Siis niin pahasti lahonnutta puuta, että se ei enää paperin raaka-aineeksi kelpaa. Ja myös kantoja nostetaan muutamia satoja tuhansia kuutiometrejä vuodessa. Tästä määrästä kertyy se 7,5 miljoonaa kuutiometriä energiapuuta, joka sitten haketetaan. Nuorista metsistä voidaan niin sanottua harvennusenergiapuuta korjata joko koko puuna, joka tarkoittaa sitä, että oksat korjataan puun mukana, eli puu vaan kaadetaan, mutta ei karsita. Tai sitten rankana, joka tarkoittaa sitä, että oksat on karsittu pois. Koko puun korjuun haittapuolena on se, että oksien ja varsinkin kasvukauden aikana lehtien ja joka tapauksessa neulasten mukana poistuu metsästä ravinteita, mutta toisaalta joissakin tilanteissa koko puun korjuu voi olla jonkun verran edullisempaa kuin rankapuun korjuu. Rankapuusta saatava hake on myös käyttökelpoisempaa pienemmillä laitoksilla ja sen vuoksi siitä saadaan yleensä vähän parempi hinta. Tässä näkyvä energiapuu täytyy sitten hakettaa, että se on voimalaitokselle käyttökelpoista. Ja näitä haketusketjuja on periaatteessa 4 käytettävissä. Yleisimpänä Suomessa niin sanottu tienvarsihaketus, jossa tämä energiapuu siirretään tuonne tien varteen ja sinne tulee autohakkuri, joka se sitten hakettaa ja siitä kuljetetaan hake eteenpäin. Sitten on haketerminaaleja, niiden määrä on jonkun verran viime vuosina lisääntynyt, jolloin tämä energiapuu viedään tässä kunnossaan terminaaliin ja haketetaan siellä. Ja joillakin isoilla hakkeen käyttöpaikoilla on myös käyttöpaikkahaketusta, jolloin energiapuu viedään käsittelemättömänä sinne käyttöpaikalle asti. Hyvin harvinainen ja Suomessa erittäin harvinainen on palstahaketus, jossa hakkuri liikkuu täällä metsässä ja tekee haketuksen sitten tässä, missä energiapuu on kasvanutkin. Tervetuloa Energiatuote Utriainen Oyn yritysesittelyyn. Energiatuote Utriainen Oy on 2007 perustettu osakeyhtiö. Käsittelemme vuodessa noin 30 000 irtokuutiota haketta ja tuotamme siitä lämpöä noin 15 000 megawattituntia. Puunkorjuussa on meillä yksi metsuri ja aliurakoitsijalla kone ja vaihtelevasti myös metsureita energiapuun korjuussa. Meillä aliurakoitsijat suorittavat haketuksen, hakkeen kuljetuksen ja osittain myös valvonnan. Omasta puunkorjuusta
kertyy noin 20% tarvitsemasta puuraaka-aineesta. Muu tulee aliurakoitsijoilta ja paikallisilta metsänhoitoyhdistyksiltä. Nyt nähdään tämmöinen lumisen talven energiapuu ensiharvennuskohde, jossa on voimakas raivauksen tarve. Lunta hirveästi. Eihän siellä metsuri ole tekemässä tällaisella kelillä, vaan se odottaa kevättä ja kevätahava putsaa puusta lumet ja sen jälkeen kohde tehdään energiapuuksi siirtelykaartomenetelmällä tässä kohteessa. Totta kai energiapuutahan nykyään valtaosa korjataan koneellisesti ja ne ovat yleensä hiukan vähemmän raivausta vaativaa tai ennakkoraivattuja kohteita niin kuin normaalit ensiharvennuskohteet ovat. Energiapuukohteessa yleisin virhe on se, että ollaan liian pienessä metsässä. Ja tässäkin on niin kuin poistuva puu on, sanotaan, että juuri niin pientä, että se on tehtävä metsurihakkuna, koska siitä ei saada kannattavaa konetyönä. Ja tämä kyllä kuvaa aika tarkasti meidän tyypillistä energiapuumetsää, josta energiapuuta hakataan. Ehkä jopa hiukan enemmän on sitä niin sanottua hukkapuuta, eli leppää, pihlajaa, raitaa. Että tämä on sentään joskus raivattu tämä kuvio. Tässä nähdään sitten äskeisen energiapuuhakkuukohteen, jollainen metsästä tulee, kun se hakataan. Tämä on viime talvena vuosi sitten hakattu. Silloin oli vähemmän lunta ja silloin pystyttiin talvellakin hakkaamaan. Nyt on puussa lunta ja lumi on painanut puita, niin kuin näkyy tuolla aina jonkun, mutta metsä muuttuu aika paljon siitä, mikä oli äskeinen näkymä tuossa. Ja sieltä sitten on kertynyt, taustalla näkyykin sitten energiapuupino, joka ei ole vielä hakkuriin siirtynyt siitä eikä lämpölaitoksille lämmöksi. Tässä on tyypillinen koko puu energiavarasto, joka on ajettu noin vuosi sitten kasaan ja peitetty peittoviiralla ja tehty ajaissa lippaa, että se kuivaa hyvin. Ja tällaisissa tienvarsivarastoissa meillä haketetaan tällä hetkellä aliurakoitsija toimesta hakkeeksi ja toimitetaan sitten kuorma-autolla lämpölaitoksille. Tämä on kyllä hyvin edustava tämmöinen vajaan noin 100 kiinnon kasa ja hyvin sen muotoinen, niin kuin sen pitää ollakin, ja hyvän tien varressa. Energiapuuta yrityksellä on varastossa noin 10 000 kiintoa. Tässä oikealla näkyy tyypillinen energiapuuvarasto, noin 100 kiintoa niin sanottua koko puuta. Firmalla on noin 30% on rankaa ja hyvin pieniä määriä ihan hakkuutähdettä. Ja varasto on noin 1,5 vuoden käytön tarve on oltava energiapuuta varastossa, että toiminnan varmuus pystytään takaamaan. Lämpöyrittäjätoiminnan toimintaympäristöhän on toisaalta lämpöä tarvitaan aika tasaisesti, toisina vuosina hiukan enemmän, toisina vähemmän. Puut varaavat hiiltä, mistä nykypäivänä puhutaan itseensä. Se poltetaan, siitä erkanee hiiltä, mutta jos se sama käyttämätön puu, käyttökelvoton puu, joka ei prosessiteollisuuteen kelpaa, kaadetaan, sahataan raivauksessa maahan, niin se luovuttaa myös sen hiilen sieltä ilmakehään takaisin, niin kuin me teemme sen polttaessa. Nyt ollaan täällä maatalousyhtymä Leikkaan hakelaitoksella. Tämä on noin 16 vuotta vanha hakelaitos, jossa on käytetty meidän ammattitaitoa niin kuin vähän osien hankinnassa ja vähän on
osa on silloin 16 vuotta sitten osia tehtykin meillä ja sitten omistajat on sitten rakentaneet niin kuin rakennuksen ja tuo yhdessä suunniteltujen piirustusten pohjalta. Tämä oli 80 kilowattinen, eikö sitä? Joo, kyllä. 80 kilowattinen on ja tässä on niinku 2 asuinrakennusta, ja sitten konehalli korjaamo rakennus ja vanha sikala on niinku varastona kanssa, se on lämpöisenä. Käyttöveet lämpii siinä samalla ja kesällä oikein muuta kulutusta olekaan sitten kun Kyllä. käyttöveet siinä jää. Tuli pallaa aina uunissa, että sitä ei sammutella laittaa. Niin kuin tässä niin kuin puhutaan 80 kilowatin laitoksesta, niin sanoitko siinä 100 kuutio on tämä niin semmoinen... Joo, tämä varasto on kerralla sopii. Niin semmoinen niin kerran täyttömäärä ja se on varmaan tämmöisessä laitoksessa aika hyväkin, että sitä ei tarvitse olla ihan joka viikko talvella pakkasella. Montako kertaa vuoteen ne täytetään? No se vähän aina riippuu miten täyteen se laitetaan, mutta sanotaanko 4-5 kertaa vuoteen. Joo, eli joku 450 mottia haketta menee etelään. 400, hitusen vaille on nyt laskettiin tässä muutamana vuonna, että karkeasti melkein, että motti per päivä läpi vuoden. Joo, kerran laskettiin, mutta se on niin kuin vajaa 400. Eli se on niin kuin näinä päivinä menee se 2-3 mottia ja kesällä menee hirveän paljon vähemmän sitten. Kyllä, mutta keskiarvo on varmaan silleen, että kyllä. Vähän vaille 400. Että. Mitenkäs tätä kun lähdettiin suunnittelemaan, niin mikä oli se juttu, että se voisi olla hake? No kun ennenhän oli kaikki klapilämmityksiä. Ja se oli varmaan, meni kaikkiaan polttopuita joku 6-70, jopa 80 mottia vuoteen. Ja siinä on aikamoinen työmaa tehdä niitä. Ja sitten tuli toinen talo tuohon kuvioon mukaan ja sitten tähän päädyttiin, että puuta niin kuin aina on poltettu missä muodossa tahansa, mutta sitten päädyttiin tähän hakehommaan, että kuitenkin ne määrät on niin isoja klapilämmityksenä, niin on oltu kyllä tyytyväisiä tähän.